Kova niitti, mutta Talvitie näyttää, että fysiikkaa riittää ja irtokiekko on siinä. Loistava patjavedytys, vielä kiekko pelattavissa. Hieno paikka Ylösellä, mutta patjavedytys loistava Jeremejeviltä. Edelleen Suomella paine päällä, veto lähtee ja siellä lepää Otto Latvala. Avaa maalihanat. Hieno paikka jo hetki ennen ja nyt Suomen painostus tuottaa tulosta. Puolustaja Otto Latvala vie Suomen 1-0 johtoon. 7:09 jäljellä ottelun avauserää, kun Latvalalle turnauksen avausmaali. Hyviä otteita Tšekin harjoitusturnauksessa Latvalalla ja tästä vielä tämä palkinto sitten tämän Talvitien ketjun uurastuksesta tulee. Talvitie ottaa useammankin niitin tämän saman vaihdon aikana vastaan ja etuyläkulmaan helähtää, kun Latvalan ranne puhuu. Kuseinov päätyy. Orehov. Harha syöttö ja tästä on rankaisu paikka. Talvitie lataa ja lataa kiekon aivan yläkulmaan. Turnauksen toinen osuma Suomen kapteenille Arne Talvitielle. Harha syötöstä välitön rankaisu ja 2-0 taululle tähän avauserän loppuhetkille. Tästä haetaan kiekkoa vielä päädystä. Sen jälkeen loistava on Talvitien kuti. Silmät kiinni keskelle. Syöttö siitä ja Talvitie tulee hätiin ja pamauttaa Suomen johtoon. Heinola. Kova taklaus kohti Heinolaa. Yleisö innostuu tässä, sitten tulee taas harha syöttö. Ja Suomella maaliteko paikka. Längistä yrittänyt maali aivan tyhjänä. Ja sieltä kiekko verkkoon 3-0 Suomelle. Samuli Vainionpää maalin tekijänä. Harha syötöstä se kaikki taas lähti. Ja sitten irtokiekossa terävänä Vainionpää ja 3-0 taululle ja jonkin verran Suomi-fanejakin paikalla, mikä siinä Samuli Vainionpäälle totta kai turnauksen avausosuma. Ilves sentteri avaa maalihanansa tässä. Heinolaa kohti kova taklaus, huolimaton syöttö. Hyvä yritys ensin ja sen jälkeen Vainionpää. Valtteri Puustinen tässä katkaisee hyvin syötön. Pääsee aluksi yrittämään. Orehovahan se on, joka jälleen harhasyötön antaa, joten johtaja ominaisuuksiltaan kyseenalaista esitystä Orehovilla tässä avausottelussa U20-kisoissa. Talvitie. Laaksonen vetää ja nyt on avopaikkaa Ylösellä. Jeremejev kuitenkin kestää. Kiekko maalin takana. Vanhanaikaista yritetään ja sieltä kiekko lopulta kieppautetaan maaliin. Kaapo Kakko onnistuu viimein. Suomi johtaa 4-0 ja se tulee 5-5 vastaan. Siellä on Kazakstanin pelaaja jo pois jäähyaitiosta, mutta yhtä kaikki Kaapo Kakko vanhanaikaisella Suomi 4-0 johtoon. Aikamoisessa kiekkosateessa Jeremejev oli tämän ylivoiman aikana. Veto lähtee, Jeremejev torjuu Ylösen tontti ensin. Kakko loistavasti käyttää siellä ja Rystyltä vanhanaikaisella kiekko sisään. Tuosta ahtaassa tilassa Kakko pystyy löytämään tarvittavan kiekon mentävän aukon ja 4-0 Suomi johtaa. Heponiemi hyvin sinisen päällä ostaa aikaa ja tilaa Suomelle. Veto sinne maalin eteen, on aivan yksin unohdettu kupari. Heponiemi ja kiekko verkkoon. Kyllä se sinne lopulta menee. Sen verran rauhallinen on Heponiemen tuuletus tässä, että sitä ei heti tiedä, että 5-0 on lukemat tässä. Kupari oli aivan yksin unohdettu Jeremejevin vartioiman maalin eteen ja lopulta Heponiemi nostaa Leijonat 5-0 johtoon. Tässä Kupari aivan yksin yrittää Rystyltä ratkaisua ja taustalta Heponiemi kiittää ja kuittaa. Suomi johtaa 5-0.